Pepa Päivinen on ollut mulla hyvin suurena apuna tässä, kun tätä Ergosax-soittotukea saksofoneille nimenomaan näille isoimmille on kehitetty ja testailu kovasti. Mitkä on sun kokemukset nyt tästä muutaman kuukauden käytön jälkeen? No merkittävin asia on se, että tämä instrumentin paino häviää kaulalta, niskalta ja olkapäiltä. Ja se niin kuin helpottaa sun hengittämistä, koska tänne ei tule mitään painoa tänne ylävartaloon. Ja myöskin liikkuminen on silti ihan yhtä helppoa kuin aikaisemmin sekä sivusuunnassa että eteenpäin, taaksepäin. Että nämä on ne merkittävämmät asiat. Sä oot käyttänyt sitä lähinnä seisten. Miten se istumaversio toimii? Sä oot nyt pikkusen kokeillut sitäkin, niin luuletko, että se lähtee toimimaan myöskin istuen? Joo, siinä on vähän vielä harjoittelemista, mutta periaatteessa idea on sama, että kyllä se toimii, mutta siitä mä en vielä pysty niin kuin sanomaan sen enempää. Mutta sä et oot nyt sitten, kun sä treenaat, niin sä aina soitat seisten, niin nyt sä et ole sitten ilmeisesti enää juuri pelkällä valjaalla tai kaularemillä soittanut. En ole. Mä kokeilin tässä joku päivä, kun pitää aina kerran kesässä käydä pihalla soittamassa, niin menin valjaiden kanssa ja totesin, että tämähän painaa kuin synti tämä saksofoni. Että se ero on niin huomattava. Se on niin huomattava se ero, nyt sen tajus, että kun tässä ei ole mitään näin. Niin tämä vaan varmistaa turvavyönä tämän jutun, mutta se on niin kuin lähinnä henkinen tuki siinä. Käytätkö se kaulanauhaa mitenkään sieltä, että sä ohjaat sitä jollakin tavalla, vaikka sitä painoa ei ole, niin sä kuitenkin voit pikkusen, on tuntuma siihen? No se on aika minimaalinen se tuntuma, että kyllä se niin kuin on tämän tukijalan varassa tämä koko paino ja sitten sitä kun oppii käyttämään, niin se on vaan lähinnä semmoinen, niin kuin mä sanoin, se on henkinen tuki, tämä varmistus, tämä remmi tässä, että se paino on sille ei käytännössä ole ollenkaan. Ja kuitenkin se käsiteltävyys on ihan normaali. Kyllä. No ei muuta kuin vaan, kun saadaan nämä markkinoille, niin sitten vaan kaikille käyttöön. Aivan, suosittelen.